Tervehdys! Pikkuisen tekisi mieli keskustella sen kaverin kanssa, joka aikoinaan keksi, että siirretäänpä vaalit maaliskuulta huhtikuulle, että on sitten mukavampi äänestellä. Nimittäin hän ei varmaan tullut ottaneeksi huomioon sitä, että hallitusneuvotteluja käytäisiin kesken kesä helteiden. Mutta niin vaan on täällä Säätytalolla tahti nyt sellainen, että näyttää siltä, että eivät hallitusneuvottelijatkaan halua enää kesähelteillä täällä 8. viikkoa istuskella. Ja mikä siinä, kun suomalaiskansalliseen tapaan viinakysymykset saatiin ratkaistua, niin loppuhan on sitten yhtä juoksua vaan kohti maalia. Ja tämä viinahommahan nähtävästi ratkaistiin niin, että kirkko pantiin keskelle kylää. Vesi ei muuttunut viiniksi niin kuin kaanaa häissä, mutta 8% kylläkin juomat maitokaupoissa. Tässä on mediassa ollut sellainen käsitys, että tämä tarkoittaisi trappisti oluita kaupan hyllyllä, mutta totuus on kyllä se, että sinne tulee 8% kossuvissyt ja jallukolat, siis perusjuomat niin sanotusti. Mutta miksi ei vieläkään puhuta siitä, kenestä tulee mikäkin ministeri? Syy siihen on näiden neuvottelujen yksinkertainen logiikka, nimittäin heti jos jonkun neuvottelijan silmissä alkaa kiilua ministeriauton takapenkkiä vieläpä johonkin tiettyyn ministeriöön, niin siitä seuraa se, että leikkaushalut juuri tuolta nimenomaiselta hallinnon alalta alkavat heikentyä ja siitä syystä ministeripaikat jaetaan vasta sitten ihan viho viimeisenä, kun hallituksen muodostamisesta on jo päätetty ja ne ministerisalkutkin oikeastaan puolueiden kesken jaetaan vain justiin sitä ennen kuin niitä ruvetaan sitten osoittelemaan tietyille nimille. Tässä Helsingin keskustassa on viikon verran selvinnyt hengissä tämmöinen Esplanadin elävöittämiskokeilu. Ja nyt jo voidaan kokeilusta sanoa sen verran, että Helsingin keskustan ja Suomen keskustan ongelmat näyttävät varsin yhteneväisiltä, nimittäin mistä saada lisää porukkaa ja mistä saada heidät viihtymään siellä. Nyt kun entistä useampi puoluejohtaja on kotoisin Varsinais-Suomesta, niin ei ole mikään ihme, että täällä Säätytalolla ja muutenkin politiikassa alkaa kannatusta saada tämä Turun tunnin juna. Ja näyttää ilmiselvältä, että ehkäpä se sitten toteutuukin. Tampereella päädyttiin puolestaan siihen, että ei tehty tunnin junaa, vaan tehtiin vartin juna Hervantaan ja vartin juna Tesomalle. Nimittäin kaupungista ei löytynyt ketään, joka olisi halunnut matkustaa tunnin junalla Helsinkiin. Presidentinvaalit saavat tässä sitten, kun hallitusneuvotteluiden ylipäästään, niin kierroksia. Liike Nytin Jallis Harkimo ja Kansanliikkeen Pekka Haavisto ja mahdollisesti toisen Kansanliikkeen Paavo Väyrynen saavat seuraa ennen pitkään, kun kokoomuslaisetkin saavat hallituksen kasaan ja ehtivät tämmöisiä pikkuvaaleja pohtimaan. Kova pyrky on linnaa, mutta toista se on Amerikassa. Siellä kaikki on toisin ja vähän suurempaa, nimittäin näyttää siltä, että Donald Trump pääsee linnaan ihan pyrkimättäkin.